Tervetuloa, missä sitten lienetkin katsomassa tätä ohjelmaa. Tämä sarja on Kohtaamisia ja minä olen Teemu Kassila. Ja tällä kertaa olemme Lapinlahden Lähteen tiloissa ja ei sen enempää eikä vähempää kuin huoneessa, jossa Aleksis Kivi usein majaili tässä sairaalassa ollessaan. Tässä ohjelmassa minulla on kunnia saada esitellä tämänkertainen vieraani Seppo Huunonen. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. On mukava saada keskustella kanssasi erilaisista aiheista. Tässä ohjelmassa meillä on ollut aika keskeisenä se, että olemme puhuneet asioista, jotka ovat henkisiä luonteeltaan, tavallaan kertovat tai kuvaavat ihmisen näkymätöntä puolta tai vähän koskettelemme tai pyrimme avaamaan alueita, jotka eivät ole niin tavanomaisia. Yliaistisia. Tämä varmaan sopii sulle. No totta kai, kyllä. Hyvä. Ja mä oikeastaan tiesin tietenkin etukäteen ja sen takia mä pyysinkin sua tähän, koska tiedän sun historiastas, että sä olet jo pitkään sen lisäksi, että sä olet toiminut elokuvaohjaajana ja teatteriohjaajana, niin sen lisäksi sä olet ollut hyvin monta kymmentä vuotta jo kiinnostunut henkisestä asioista. Onko tää ollut herännyt jo varhaisessa elämäsi vaiheessa, vai onko sitä jossain vaiheessa jonkun syttymän kautta tullut sun elämääsi? Mä yritin jossain vaiheessa itsekin kartoittaa sitä matkaa, mitä tässä on kuljettu. Ja täytyy sanoa, että vähän erikoinen lapsi on ollut alusta alkaen, että ne niin kuin tänäkin päivänä mielessä elävät ne lapsuuden aikaiset ihmettelyt tai kysymykset, niin ne on edelleenkin elävänä olemassa ja joihinkin niistä on tullut selvät vastaukset. Mutta jos ajattelee jotakin etappeja, milloin on mitäkin tapahtunut, niin ehkä nyt voi hypätä suoraan johonkin murrosiän aikoihin suunnilleen silloin, kun alkoi niin kuin miehistyä, aikuistua, niin oli toki ne isot kysymykset, kun oli maailma jotenkin avautui edessä, että mitä tämä on, kuka minä olen. Ja silloin ihan oman pähkäilyn kautta siihen liittyi myöskin jopa tämmöisiä maailmanpoliittiseen tilanteeseen liittyviä asioita, mikä on Neuvostoliiton idea maailma, mikä on Yhdysvaltojen ja Amerikan idea maailma, missä me ollaan. Minä olen siis evakko karjalainen ja Viipurissa syntynyt. Ja ne oli hyvin, hyvin ajankohtaisia, päiväkohtaisia asioita silloin, mitähän sitä nyt sitten voi sanoa, 50-luvulla. Luvun alussa ihan. Kaikille meille evakoille, jotka olivat, siinä tavallaan, koska me karjalaiset kuitenkin olemme itse asiassa eri kansakunta kuin suomalaiset, vaikka sitä rajaa nyt se on veteen piirretty viiva, ja me olemme kyllä suomettuneet monella tavalla, taikka kotoutettuja tänne lopullisesti tai ei, niin siinä oli paljon tämmöistä, mikä kuuluu ihmisen yksilöllisyyden kehittymiseen. Ja sitten oli kuitenkin samanaikaisesti oli näitä maailman, niin kuin mainitsitkin, niin kuin näitä syviä myllerryksiä, jotka myllersivät koko maailmaa. Ja olimme juuri selviytyneet sodasta. Joo, ja sitten tuli kyllä oikeastaan vähän myöhemmin lähdin opiskelemaan Helsinkiin. Ja tilanne muuttui niin kuin tavallaan kokonaan toiseksi. Uusi maailma avautui täällä Suomen pääkaupungissa. Ja
Ja kehitys kyllä kulki sitten siihen ihan materialismin kautta, että tuota, jopa muistan sen, kun Kalevi Sorsa sanoi, että tuota, sosiaalidemokraattinen puolue on sosialistinen puolue, niin minä liityin välittömästi siihen, joka tuota, merkitsi myöskin sitä, että silloin ja siihen aikaan, niin kuin äitini tuppasi aina sanomaan, että silloin ja siihen aikaan, niin tuota, nämä henkiset asiat olivat jo kaikonneet hyvin kauas, että oli muodostettu niin kuin uusi käsitys, ihmiskäsitys, ja tuota, se oli kyllä se, mikä on aika vallitseva tänä päivänä valitettavasti. Mm-hmm. Mutta se oli se polku, mitä pitkin piti kulkea, että sitten ne kaikki asiat piti tehdä, rakentaa uudestaan, ne piti niin kuin hylätä. Tähän ehkä liittyi se, että oli kotikasvatuksen kautta, äitini oli aika selkeästi tämmöinen uskovainen ihminen ja vähän vielä semmoista vanhauskovainen sillä tavalla, että siinä niin kuin tämä tuota, juutalainen mytologia sotki aika paljon tätä evankeliumia ja se oli niin kuin vielä tämmöistä Mooseksen meininkiä, joka oli isketty päähän siis lapsuudessa, että se piti purkaa pois. Se oli kyllä kova juttu, se semmoinen tavallaan, että tuotiin syyn ja seurauksen laki tänne väärällä tavalla siihen, että se oli niin kuin tuota silmä silmästä ja hammas hampaasta systeemi. Kun aika rajua lapselle. Niin, tai nuorelle. Kun kuitenkin sitten ei ymmärretty sitä, että mikä todellinen karma on. Mm. Ja että tai siis toisin sanoen ihmisen pitkä kehitys monen tuota inkarnaation aikana se tapahtuva. Ja että siinä tapahtuu sitten semmoinen luonnollinen, voisi sanoa jumalallinen, karmallinen tasaantuminen, harmonisointi, mutta tuota, nämä kaikki, niin ne oli käytävä läpi ja se oli kyllä pitkä reissu sekin, että niillä meni melkein sinne lampaan syöjiin asti. Siitä alkoi sitten semmoinen myöskin elokuvatrilogia mulle, jonka aikana minä sitten muutuin siksi, joka tässä nyt istuu. Oliko Lampaan syöjät ensimmäinen elokuvasi? Se oli ensimmäinen pitkä. Mähän olin ollut Suomi-filmissä jo useamman vuoden ja nimenomaan tehnyt tämmöistä tuota, lyhyt elokuvaa silloin, kun oli vielä tämä veronalennuselokuva. Systeemi, eli lyhyt elokuvia esitettiin pitkien elokuvien alussa. Mm. Ja niitä, se oli aika hyvä semmoinen tapa kehittää elokuvataidetta ja pitää sitä yleensä yllä hengissä, koska tuota, pitkien elokuvien teko oli taloudellisesti jo ihan toista luokkaa, eikä niitä rahoittajia ollut joka nurkalla. Mm. Ja sitten tuli mainostelevisio, joka tietysti paljonkin elätti meitä ihmisiä ja opetti myöskin sitten ihan uudenlaiseen kuvailmaisuun. Mm. Mutta Lampasöjät oli ensimmäinen ja voin sanoa kyllä nyt tässä ihan avautua, että tuota sen kirjan lukemisen myötä, joka oli saanut, mä nyt siihen menen tarkemmin, mistä mä olin sen saanut, mutta matkaeväksi ja tuota, eräältä ystävältä. Ja sen myötä niin alkoi löytyä semmoinen näkökulma, ensinnäkin vähän humoristinen omaan itseensä nähden. Mm. Ja tuota, silloin tuntui siltä, että tekemällä tämmöistä tuota, draamaa, jossa käsitellään tämmöistä ihmisen vieraantumisongelmaa. Siitähän siinäkin on kysymys, joka vieraantuminen sinänsä on sillä vanhalla nimellä on synti. Ei se sen kummempi ole, mutta ja siihen, niin kuin Paavali sanoi, että synti on sairaus, ja sairaus se on. Se on yhtä hyvin kuin alkoholismi on niin vieraantumista todellisuudesta, niin tuota, se on sairaus. Ja siinä löytyi niin kuin moniin elämän kysymyksiin niin kuin semmoinen
todellinen kanava, että ottaa kiinni siitä, että tuosta ja tuosta asiasta löytyy vastauksia, jotka vastaukset on meissä itsessämme loppujen lopuksi. Siinähän mutta, kaksi kaverustahan lähtee niin kuin, tavallaan niin kuin pois täältä yhteiskunnasta ja on yhteiskunnan ulkopuolella ja selviytyy luonnossa. Sitten tavallaan, vaikka siinä onkin huumoria hyvin paljon ja tavallaan tällaista, että hehän varastavatko he lampaan? No tappoivat ainakin ja söivät, että niin. Miten se nyt haluaa nimittää. Niin. Mutta tässähän on tällaisia pieniä niin kun todellakin varmaan löytyy jotenkin niin kun symbolisia kuvia. Vaikuttivatko ne sinuun jotenkin? No, joo, mä sanoisinkin tästä, kun ajatellaan sitä niin kuin matkana, road-elokuvana, niin. Ulkoisena matkana ja sitten siihen liittyvänä tämmöisinä aika myyttisinä tapahtumina, jotka on niin kuin arkielämällä täysin vieraita. Ja tosiasiassa se matka on ihmiseen itseensä. Mm. Ja siinä nämä Sepe ja Valtteri, niin yhtä hyvin ne on Kain ja Aabel. Niin. Siinä mennään niin kuin ihan siihen ihmiskuvan perustoihin ja sitten ihmiskäsitystä hakemaan, etsimään vastauksia, joka sitten aika hurja se loppujuttu, päätelmä on siellä viimeisellä sorakuopan juopottelulla, että Valtteri päättää, että seuraavaan tavallaan niin kuin oma kertakirjoitukseen, niin hän panee harrastusten kohdalla, että juopottelua sorakuopilla. Ja jos ajatellaan, että siinä nyt on niin kuin tavallaan ihmisen sielun maisema, ja mitä kaikkea siihen sisältyy, niin se on aika kova ja vielä kovempi. Se on, jos ymmärtää, että se lammas on se, mistä Johannes Kastaja puhuu. Mm. Kristus. Niin, Jumalan karitsa. Niin. Et sitä lammasta sitä yritetään siinä niin kuin käristää ja tappaa ja syödä ja saada oikeastaan niin kuin oma osaksi itseään. Muistetaan nyt, että se on niin kuin käännetty sisäänpäin. Mm. Niin kuin hansikas vedetään tästä nurin. Mm. Meillä on tässä hansikas ja se pannaan käteen näin, siinä on se elämä, mutta kun vedät sen toisinpäin, niin se on se sama hansikas. Ja silloin se on siinä lampaansyöjien reissu. No, jos hypätään siitä eteenpäin, niin vähän lähemmäksi sitä transformaatiota, joka sinussa ihmisenä kasvoi, niin mitä sitten seurasi? Mitkä olivat sellaiset vaikuttavat asiat elämän kokemuksissasi, jotka saivat aikaan syvemmän muutoksen, joka nyt oli mahdollisesti idullaan? No, selvä seuraava käänne oli kyllä vasta sitten seuraavan pitkän elokuvan jälkeen, joka oli se Karvat, jossa minut naurittiin ristille sitten suoraan sanoen, jos sitä ajattelee niin kuin tämmöisenä henkisenä prosessina. Nyt olen pikkasen saanut lohtua siihen, että elokuvatutkijat tällä hetkellä tuolla säätiössäkin ja arkistossa niin alkavat ymmärtää ja kysellä, että hetkinen, että tämähän taitaakin olla niin paljon edellä ajastaan, että tätä ei ole voinut niin ymmärtää ollenkaan. Mutta siinä tuli kyllä täyslaidallinen sitten joka suunnasta ja oli se melkoinen reissu. Mutta se oli tavallaan niin kuin äsken jo mainitsin, että tavallaan lähdettiin kulkemaan semmoista vapauden tietä, sitähän se on, vapautumista siitä harhasta, mikä ihmisenä olemisessa oli vallitseva ja joka johti periaatteessa pakkomielteiseen käyttäytymiseen. Ja se pakkomiele
minun kohdalla oli sama kuin isäsi kohdalla, mm-hmm. Matti siis Karsilan kohdalla, että se oli alkoholi. Juominen. Ja tuota, sen kanssa oli vuosikausia taisteltu jo ja yritetty löytää siihen ratkaisua, mutta tuota, se löytyi sitten, sitten kun oli kypsä siihen asiaan. Mm. Ja tuota, varmasti se toisen elokuvan saama kohtelu myöskin pakotti minut matkustamaan itseeni uudella tavalla, tekemään yksi tuota, tapporeissu. Ja se oli niin kuin tappaa se vanha ihminen itsessään pikemminkin. Että tuota, siitä alkoi uudenlainen näkymä, joskin aika monta vuotta vielä sitten meni, mutta vuosi 77 on kyllä kertakaikkinen ratkaisu. Mm. Ja siitä on vähän vaikea lähemmin puhua, se on niin, kuin niin, niin henkinen ja niin intiimi. Juttu. Sen voi sanoa, että kun on nyt kuitenkin Matti Kassilan poika tässä edessä, niin tuota, soitin silloin vuonna 1977, vähän niin joulua vissiin se oli, koska tämä tapahtui toinen päivä joulukuuta. Sen muistaa kyllä varmasti koko ikänsä. Niin mä soitin Matille ja kun me oltiin jo kuljettu tätä äsken mainittua Vapauden tietä jonkun aikaa ja tutustuttu toisiimme tosin jo aikaisemminkin elokuva-alalla, mutta tuota, mä oletin, että se mitä mulle tapahtui silloin 77 toinen joulukuuta, että semmoinen on se niin kuin, tavallaan seuraavalle luokalle pääsy, että se on niin kuin jonkun sortin päästötodistus. Että kaikki, niin kuin Matti oli mua vanhempi ja kokeneempi nimenomaan tässä tuota, tervehtymisen tiellä, niin mä soitin ja kerroin sitten, mitä on tapahtunut ja kyselin sitten häneltä, että neuvon nyt, että mikä tässä, mistä tässä on oikein kysymys, koska se oli niin kuin järisyttävä juttu. Täysin niin kuin elämän rakenteita muuttava ja kyseenalaista. Oliko silloin kysymyksessä niin kuin tämmöinen pohjallaolo vai oliko se jo niin kuin sen jälkeen? Nousu. Niin sen jälkeen siis herääminen. Voisi sanoa niin kuin jo vähän niin kuin herääminen. Vaatimattomasti niin valaistumiseksi. Niin. Se oli enemmän kuin herääminen. Herääminen oli tietyllä tavalla tapahtunut jo aikaisemmin. Mutta että niin siinä kävi niin, että Matti sanoi, että ei hän tiedä, mistä sä puhut. Mä sanoin, että eikö tämä nyt ole kaikille tapahtunut meille, jotka on päässyt niin kuin vapauden alkuun. Ei hän ole kuullut, että toivottavasti. Ja se todella, se oli kyllä, sitten tuli niin kuin ihmettelyä taas, että Herra Jumala, että missä tässä nyt mennään? Taas oltiin niin kuin vähän tyhjän päällä. Tosin oli niin kuin saatu kiinni, astuttu ikään kuin ovesta. Ihan uuteen huoneeseen, uuteen maailmaan. Mutta tuota, täynnä kysymyksiä ja ihmettelyä. Ihmettely ehkä onkin se oikea sana siinä kohdassa. Jos voi mennä vähän taaksepäin ja yrittää tarkentaa sitä, että mitä silloin tapahtui, mikä johti siihen tähän tapahtumaan, jota varovasti siis kutsumme nyt valaistumiskokemukseksi, niin mikä johti siihen? Mitä oli tapahtunut ennen sitä ja jos voi sanoa, että mikä oli se transformaatiopiste tai se muutos, joka synnytti sen? No ensinnäkin siihen kyllä sisältyy, täytyy heti sanoa, joka silloinkin ihmetytti, oli se, että tuota, se oli semmoinen kohta elämässä, jossa todellakin
joutui nauramaan itselleen. Mutta se antaa helposti väärän kuvan, mutta todellakin niin puhutaan silloin olympialaisista huumorista. Mä ymmärrän hyvin, että on puhuttu niin kuin siitä, että luojajumalat ovat pitäneet hauskaa ja keksineet kaikenlaista ja nauraneet jumalallista hörönaurua sitten koko jutulle. Niin se oli vähän semmoinen hörönauru itselle tilanne, jossa kuitenkin huomasi, että oli korkeimman kämmenellä tavallaan. Mutta se reissu, mistä olin, mikä oli läpikäytävä, sehän on tavallaan niin kuin graal-tapahtuma, ei yhtään vähempää. Taru Graalista ja tästä maljasta on tietysti yksi myytti, kuva ihmisen tiestä. Mä olen tätä asiaa tutkinut jonkin verran, kun nykyinen yksi ammatti on mytologi, profeetta Elia aikanaan, tai niin kuin hänestä sitten sanottiin myöhemmin moneenkin ihmisen ajatuksena ja suulla, hän asetti niin kuin sen maljan kansansa eteen, sen kohtalon ja tien, ja se mitä tavallaan tarkoitti, kun puhuttiin niin kuin tavallaan Juudan kansasta, niin tämmöisenä ihmiskunnan edustajana. Että mikä on ihmisen tie. Mm-hmm. Ja se on se kärsimyksen malja, joka täytetään rakkaudella ja ilolla sitten kun sen aika on. Ja se kokemus oli myöskin selvästi kuvattu Raamatussa, Uudessa testamentissa, Jeesus Kristuksen ihan repliikkeinä ja tapahtumina sen kärsimyspäivän. Tai nyt kun tässä käytiin läpi juuri pääsiäisaikaa, niin suuri viikko on se matka, jossa tavallaan käydään se Via Dolorosa, joka on se kuun malja tavallaan, johon sitten auringon viisaus, jos näitä symboleja tavallaan käytetään, niin laskeutuu. Ja se kovin kohta oli myöskin Jeesuksella siellä ristillä se, että Eeli, Eeli, lama sabachthani, että miksi minut hylkäsit. Ja samalla hetkellä astui, malja alkoi täyttyä. Se oli vaan niin kuin se kokemus, että on ensinnäkin siihen kuuluu se, että synttämänä tuomituksi tuleminen ja siitä sen kautta kärsiminen. Tämä on niin kuin tietysti hyvin laaja juttu yrittää kertoa äkkiä. Eikö se ole aika oleellista se, että mytologioissa aina kuvataan jotakin, joka on paradoksaalinen? Että se samalla niin kuin näyttää joltakin, mutta se paljastuu joksikin, esimerkiksi toiseksi. Että sehän useasti on siinä, on niin kuin pintatieto, on syvempi tieto. Joo, kyllä. Se johtaa siihen, niin kuin äsken sanoin sen sanan ihmettelystä, niin se ihmettely on välttämätön. Se on tavallaan niin kuin se hetki. Jo sitten kun astutaan, että se on niin kuin olin äsken tulossa siihen, että oli hyljätty, mutta sitten välittömästi tuli niin kuin se kiitollisuus, kiittäminen ja sen jälkeen voi juoda sitä viiniä, joka hänelle tosin sapella vähän niin kuin terästettynä niin kuin tarjottiin isopin nokassa vai miten se juttu menee. Mutta kun hän oli sanonut, että ei hän ennen juo viiniä, ennen kuin hän on sieltä isän valtakunnassa, niin se valtakuntaa hyppääminen, sinne ei ollut niin kuin sanan eroa. Se malja täyttyi, niin kuin hän sanoi, että se on täytetty. Sehän on se repliikki siellä. Ja silloin se oli
se on se hetki, joka oikeastaan on, niin kuin sanoit, että se on mysteeri. Ja äsken, mitä oli puhetta mysteeritaiteesta, niin, niin sen vasta siinä hetkessä, kun taiteen ilmaisussa ja sen kokemisessa, vastaanottamisessa tapahtuu tämmöinen mysteeriprosessi, niin. Jota ei voi sanoin selittää, jota jää vaan ihmettelemään. Ja on samalla kunnioittava kiitollisuus siinä. Että nämä on niin kuin kaikki siinä läsnä. No tähän tuo niin kuin tämän usein puhutun taiteilijan angstin niin kuin ihan toiseen valoon, jos me ymmärretään se näin, että se onkin sellainen niin kuin tavallaan kiirastuli, joka meidän täytyy käydä lävitse, jotta me synnyttäisiin uudestaan, jotta me voitaisiin syntyä sitten luovuuteen tai saada se lahja, joka... Se, minkä mä olen tässä tutkimuksissa, omissa tutkimuksissa ymmärtänyt, niin on se, että tämä, mikä on niin kuin Ahrimanille, eli saatanalle, kaikin suurin ihmetys, on se, että joku voidaan armahtaa. Armo on olemukseltaan sen kaltainen, että se on ylijärjellinen. Sen kohdalla joutuu niin kuin ihmettelemään. Siinä Ahriman, joka on suuri järki, on täysin ymmällä, täysin ihmeessä, että tämähän ei ole mahdollista. Ei se olekaan semmoisenaan, vaikka se on lahja. Ensinnäkin se on lahja, sitä ei voi ansaita arvoa millään tavalla. Niin siitä huolimatta siinä on sen toinen puoli, on kärsimys. Et se ei ole sen niin kuin kärsimyksen palkka tai mitenpäin se on. Ei ne ole sillä tavalla, ne on vaan niin kuin tämä käsi tässä, näin. Siinä on kaksi puolta, mutta se on koko ajan se sama käsi. Ja toinen puoli siinä on armo ja toinen puoli on kärsimys. No tämä, Niin. Kärsimys on se malja, johon sitten se aurinko, armo, rakkaudellinen armo laskeutuu, tai jolla se täytetään, niin kuin sanotaan. Se on täytetty sitten. Mutta että se on itse asiassa aika ensinnäkin monen inkarnaation asia ja monenlaisen vaiheen asia ihmisen elämässä, että sitten onneksi ei ole niin oikeastaan meistä suorastaan riippuvainen, vaan meitä niin kuin johdetaan siinä. Joskus on sitten vähän kuuliaisempia ihmisiä tai vaiheita elämässä, joskus on taas itsepäisempiä, jolloin kun lyödään päätä seinään ja kyllä se sopii sekin. Oliko se vuosi 77, niin kuin se oli? Se oli se käännevuosi, voi sanoa, että siitä 3,5 vuotta, joka on näitä 3,5 vuoden mysteereitä, kanssa onko ne päiviä tai vuosia tai muita, niin sitten tapahtui niin kuin semmoinen varsinainen ylösnousemus, voi sanoa. No mitä se sulle niin kuin käytännön elämässä tarkoitti, mihin suuntaan se alkoi sinua johdattaa? No, mä olin jo siinä vaiheessa, kun taisteltiin sen alkoholismin kanssa, niin siinä oli niin kuin ratkaiseva ajatus, jonka näki niin kuin ympärillään olevista kohtalotovereista, että ongelmana oli kykenemättömyys olla rehellinen itselleen. Et vielä voi niinku olla jotenkin, varsinkin noudattamalla sääntöjä, niin voi olla niinku aika rehellinen ulospäin, olevinaan rehellinen, sanotaan nyt näin. Mutta sitten se syvin valhe tavallaan oli itsessä. Ja sen voittaminen, se on niinku se ratkaiseva askel vapauden tiellä, siihen mistä lähdettiin puhumaan, että oli tämmöinen pakkomielteinen sairas elämä tässä maailmassa. Se on ihmisen tie. Sitä on turha yrittää väistää kenenkään. Se, että
kuvittelee, että tästä niin livahdettaisiin jotenkin ohi, niin ei onnistu. Et se on kyllä jokaisen kohdalla sitä, miten se tapahtuu itse kullekin, niin se on sitten eri asia, mutta se periaate on se sama. Onko ihmisen luonteen mukaista se, että hän pyrkii livahtamaan? Totta kai, koska tavallaan ongelmaksihan tuleekin niin kuin se alempi minä, se ulkoinen minä, joka meissä on kehittynyt, joka tavallaan rakentaa meistä yksilöllisyyden ja mahdollisuuden vapauteen. Mutta se ei ole niin suora se tie, vaan se on, että itsensä unohtamalla itsensä löytää, niin kuin entinen mies sanoi, niin se on löydettävä ja sitten hävitettävä ja sitten löydettävä uudestaan, ehkä hyvin toisessa muodossa. Mielenkiintoista. Mm. Miten se sun elämässä sitten käytännössä alko muotoutua tämän ja seuraavien oivallusten myötä, niin se sun käytännön elämäsi ja sun työtehtäväsi, siinä tapahtui jonkinlainen muutos, transformaatio myöskin siinä? Joo, kyllä. Mähän itse asiassa jätin elokuva-alan tietyllä tavalla. Kyllä mä sitten vielä jälkikäteen tein muutamia voisi sanoa, tilauselokuvia ja televisioelokuvia ja ohjelmia. Mutta perusteet elämälle oli muuttuneet niin ratkaisevasti, että se oli oikeastaan se henkinen kasvu, joka astui kuvaan. Eli läksin sitten kerta kaikkiaan pois. Tein 14 vuoden maakuntakierroksen ja perustin Nurmekseen henkisen kasvun opiston, voisi sanoa. Sitä edelsi mallina kyllä kriittinen korkeakoulu täällä Helsingissä, joka oli kyllä aika akateemiselle perustalle tehty, mutta että siinä oli kuitenkin pohjana nimenomaan se henkinen ihmiskuva. Ja siinä oli niin kuin tämän tiedon tekemisen ja taiteen kolminaisuus tietyllä tavalla ja ihmisen kolminaisuus, ihmiskäsitys perustana. Ja sitä ihmiskäsityksen muuttunutta tai havaittua ihmiskäsitystä, niin läksin edelleen etsimään sekä toteuttamaan. Eli se totesin vaan, koska nyt oli tietysti jo sen ristiriipunnan suorittanut siinä elokuva-alalla tietyssä mielessä, niin että mulla ei ole siinä ainakaan sillä kertaa mahdollisuuksia. Mutta sittenhän teatteri astui vahvasti mukaan ja Kalevala. Mm. Et oikeastaan siis, no nyt tuli itsellä vasta mieleen, että Kalevalahan on kulkenut tässä loppuvaiheessa tästä ikään kuin vanhasta ihmisestä uuteen ihmiseen, niin se on ollut niin kuin siinä rinnalla. Se vaan sitten yhtenä päivänä tuli merkittävämmäksi kuin mikään muu, koska siinä oli niin kuin vastauksia niihin kysymyksiin, koska se on suomalainen mytologia ja sieltä löytyy ihmiskäsitys, ihmisen tarkoitus ja pyrkimykset ja jopa vielä keinot, miten voi niin kuin edetä sillä tiellä. Vielä minua tarvitahan uuden laulun saattajaksi, uuden Sammon takojaksi ja niin poispäin. Oli tämä sitten Lönnruutia tai sitten aitoa löydettyä laulantaa, niin tämä tällainen profetaalinen tavallaan kuvaus siitä, kuinka suomalaiset unohtavat ensin Kalevalan, mutta sitten uudelleen löytävät sen,
niin ehkä se voisi sanoa, että se myöskin toteutuu juuri tällä lailla, mistä sinä nyt tässä omassa elämässäsi kerroit tapahtuneen. Niin, kyllä se tuossa mitä juonossa, mitä äsken teit, niin on heti semmoisia perus väärinkäsityksiä, mitkä vallitsee suhteessa suomalaiseen mytologiaan ja Kalevalaan ja Lönnrotiin. Ensinnäkin ei ole huomattu sitä, jonka Lönnrot itsekin sanoi suoraan, vaikka oli muuten varsin vaatimaton mies, että hän ei näillä sanoilla, mutta tarkoitti juuri sitä, että hän on suurin runolaulaja siihen asti, mitä on ollut. Ja näitä niin sanottuja toistavia matkijoita, jotka laulavat niin kuin toisten kuulemaansa runoutta tai mytologiaa, niin heitä nyt ei varsinaisesti voi sanoa runolaulajaksi. Tai jos sanotaan, niin sitten täytyy erottaa vielä nämä tietäjälaulajat erikseen. Että tietäjää siinä tarvitaan ja ei ole niin kuin oikeastaan missään vaiheessa uskallettu niin kysyä, että mistä ne tulee ne jutut sitten. Että onko ne niin kuin vain näiden tietäjien eli laulajien mielikuvituksen tuotetta ja kysymyshän on siitä, että tämä mytologinen tietohan on henkistä tietoa, henkimaailman tietoa, jumalallista viisautta ja sitä me ihmiset olemme sen vastaanottajia ja jotkut parhaimmillaan tietäjinä, tietäjälaulajina sen välittäjiä. Mm. Ja ei ole olemassa mitään semmoisia vanhoja oikeita laulajia, vaan ne on niitä samanlaisia laulajia kuin Lönnrot oli, taikka niin kuin minä olen tämän uuden laulun Kalevalan, eli suomalaisen mytologia-epoksen laulannut. Mm. Niin, paitsi että tämä tilanne on muuttunut, että se on muuttunut kirjoituspöytät laulamiseksi työksi. Ja siinä mielessä voi sanoa, että enemmän ehkä runoilemista, mutta edelleenkin se laulusana on hyvin, hyvin olennainen, koska se on ikään kuin sfäärien musiikki, joka laskeutuu ja sisältää niin kuin idean, luomisidean ja ihmisyyden idean. Ja ennen kuin me päästään sitten siihen ymmärrykseen, että se tieto, mistä Kalevalassakin mytologiamielessä kerrotaan, niin sehän on ääretöntä ja ikuista ja siihen sisältyy nimenomaan päällimmäisenä meille ikään kuin annettuna tämä ihmiskäsityksen ja tehtävän ja ihmiskuvan hahmottaminen ja näyttäminen. Ja niin kauan kuin sitä vaan tutkitaan tämmöisenä kerättyinä runoina tuolta ja vertaillaan niitä, että mikä näistä olisi alkuperäisempi ja näin poispäin, niin se on täyttä huuhaata. Hmm. Et ei ole, alkuperäistä on tietysti se, mikä on totta. Hmm. Kaikki muut on enemmän ja vähemmän totta, mutta niin kuin olemme tässä herra Trumpin maailmassa tottuneet tietämään, että on vaihtoehtoista todellisuutta ja totuutta, nimenomaan totuutta. Mm. Tässä on pitkä tie. Mä arvelisin, että vähän 300 vuotta menee aikaa vielä ennen kuin tämä meidän mytologia ja voisi sanoa niin kuin pohjois-eurooppalainen ihmiskäsitys, joka syvimmältään on todellista viisautta, niin tulee avautuu ja tulee niin kuin kansanomaiseen käyttöön. Mihin tämä perustuu, tämä arvio tai määritelmä tai jopa tämä vuosiluku? No,
se on hengen tiedettä, tieteellisen tutkimuksen tulosta. Tosinhan sitä voi tietysti, ei se hengentiedekään ole erillinen ja irrallinen muusta maailmasta. Ja on tässä niin kuin ihan laskettavissa menneisyydestäkin ja nykyhetkestä eri vaiheet ja vuosikymmenet, kauanko menee missäkin asiassa. Ja mitä se edellyttää, jos ajatellaan, että meidän pitäisi niin kuin tavallaan lähteä siitä, että koko tämmöinen materialistinen maailman kuva ja selitys ja niin sanottu akateeminen tiede tällä hetkellä semmoisenaan, kun sitä pidetään viimeisenä viisautena, niin se täytyy kumota sillä tavalla, että ymmärretään, että siinä on päästy vasta pieni matka tiedon portaita. Ja loppu on oikeastaan sellaista, että siinä tarvitaan uusia aisteja. Niin. Eikä se sillä ei ole niin kuin, sitä ei ole mahdollista tutkia vanhoin menetelmin eikä niin kuin suoraan tämmöisellä rautaisella logiikalla. Kyllä. Vaan se eikö tällä hetkellä niin kuin tällaiset esiin tunkevat ja nousevat uudet tieteenalueetkin niin kuin tunnista tämän, eli joku kvanttifysiikka tai biologian alueella, jossa on tuotu henkinen todellisuus tai näkymätön todellisuus osaksi tätä tutkimusta tieteen tavoilla tehtävää tutkimusta. Jotakinhan siinä on tavoitettu, mutta se tavallaan on nurinpäin. Se hanska pitäisi vetää nurinpäin vielä. Että siinä niin kuin lähdetään siitä, että kun materialismia tarpeeksi ohennetaan, niin sieltä tulee henki vastaan. Se ei ole niin, mutta tässä yhteydessä ei voida nyt mennä sen tarkemmin siihen asiaan, eikä mä ole sillä tavalla siihen niin varsin perehtynytkään, mutta olen jotakin ymmärtänyt Rudolf Steinerin tutkimuksista, että tavallaan meidän pitää katsoa sitä asiaa ihan eri vinkkelistä, että materialismi on tavallaan hengen tuote, mutta sitä ei voi tutkia sillä tavalla, kun sitä nyt lähdetään tutkimaan ikään kuin materialismin ehdoilla. Ja menetelmillä ja mekanismeilla. Nimenomaan mekanismit ovat se este siihen orgaaniseen maailmaan nähden. Että se täytyy, niin kun se on se hanska, mutta se täytyy kääntää nurinpäin. Pitää katsoa ihan eri suunnasta. Millä lailla se tapahtuu niin kun ihmisessä? Ihmisessä se tapahtuu sillä tavalla vähitellen, että syntyy henkiset aistit. Joo. Ei se tietysti muuten lähde, mutta se ei ole tarkoittaa semmoista vanhaa selvänäköisyyttä, mitä ne tänä päivänä maailma pullistelee ja jopa nämä yötelevisiot ja muut, niin ne on aivan hirveitä. Miten tämä prosessi tapahtui sinulla henkilökohtaisesti? Miten sait käyttöösi tällaisia herkempiä työkaluja, aisteja? No ensinnäkin niin tämä niin sanottu nykyajan selvänäköisyys, sehän on vaan oikeastaan niin kuin ajattelun kehittymistä eteenpäin siitä, mitä se on niin kuin tällä, voisi sanoa, materialistisella linjalla mennyt. Et tavallaan me jo sieltä Aristoteleesta lähtien, niin me on niin kuin alettu kulkea väärää tietä harhaa, ei Aristoteleen eikä Platoninkaan ajatusperiaatteet olleet sitä, mihin nyt on tultu. Ei semmoisia mekanistisia ja semmoisia dualistisia, vaan meidän täytyy ensinnäkin päästä dualismista eroon ja tulla siihen kolminaisuuteen. Ja se edellyttää oikeastaan sitä, että tämä kehitystä lainausmerkeissä vastustavat voimat, joita nimitetään yleensä saatanallisiksi voimiksi, niin se täytyy ymmärtää, että siinä on kysymys kahdenlaisista voimista ja kahdenlaisesta olennosta.
Eli saatana ja perkele, ne on eri asioita ja siinä välissä on se mahdollisuus, jonka nimi on Kristus. Ja nämä on hyvin erilainen. Tämä saatana toimii tietysti, eli Ahriman, niin toimii täällä rahamaailmassa ja täällä alhaalla. Ja Lucifer, tämä perkele, niin se toimii taas täällä ylhäällä, joka on kyllä, siis näiden kautta me saamme sen vapauden vähitellen, mutta se edellyttää tätä kolminaisen prosessin läpikäymästä. Ja jossain vaiheessa, niin kun jo on tapahtunut, mä en voi tästä puhua paljon, koska mä tiedän, multa viedään ääni sitten, kun mä yritin kerran tuolla Turussa yhdessä esitelmässä avata suuni tästä ja multa vietiin ääni. Ihan konkreettisesti. Niin, konkreettisesti. Ei, kerta kaikkiaan menin alueelle, jota ei vielä tänä päivänä saa puhua. Mutta ollaan jo vähän niin kuin sillä alueella, mutta että nämä sanat, mitä äsken jo sanoin tästä kaiken kaikkiaan, tästä dualismista ja kolminaisuudesta, niin ne kun jotenkin opitaan, niin siinä saadaan niin kuin kiinni siitä, niistä periaatteista, jolla vapaus voidaan saavuttaa. Mm. Ja se on sitä kuolemalla kuoleman voittamista. Että sen verran uskallan sanoa tuossa, että kyllähän kun nämä saatana sekä Lucifer, molemmat vapautetaan ja vapahdetaan. Molemmat kokevat vielä ylösnousemuksen. Että heillä on kyllä aika siis paska homma suoraan sanoen portinvartijana ja ihmiskunnan kouluttajina. Ne on kyllä valtavia voimia ja varsinkin Ahriman, joka on niin kuin tässä maailmassa nyt ihan niin kuin Mikael tänne, hänet tuuppasi tuolta, niin meidän ihmisten on niin kuin tämä asia voitettava ja hoidettava sitten. Lucifirin osalta nyt on jo vähän helpompaa, mutta se liittyy taas tähän pyhän henkeen, parakleettiin, josta en äänen menettämisen uhalla uskalla enempää puhua. Selvä. Tämä kolminaisuus, niin kuin me puhumme nyt myyteistä, niin myytithän ovat kuvia, jotka kuvaavat jotakin, jota ei muuten, tavallaan symbolien avulla tai kielikuvien avulla, jotta me saisimme kuvan siitä, jonkunlaisen kuvan siitä, mistä on kysymys. Ne toimivat jonkunlaisina avaimina, niin tuli tässä yhteydessä mieleen tästä kolminaisuudesta, että myöskin jotkut alkuperäiskulttuurit puhuvat tästä samasta alkuperäisyydestä. Ja käsittääkseni ilmenee erilaisissa uskonnoissa tämä pyhä kolminaisuus. Hopi-intiaanit puhuvat kolminaisuudesta eräänlaisena vastauksena tähän aikaan, tähän ihmisen tämän hetken ongelmiin. He puhuvat sellaisesta, että kolminaisuus täytyisi löytyä toisaalta ylhäältä ja alhaalta. Mutta että, ja sanovat, että yksi jako tälle kolminaisuudelle on mies, nainen, lapsi näkökulma. Kyllä, kyllä. Miten tämä kuulostaa? Kyllä, se todella kuulostaa. Ei siinä mitään. Se oikeastaan on, voisi sanoa, että ne kolminaisuuksien kerrostumat, jos vaikka näin ajattelisi sitä, niin, että meillä on niin kuin äsken puhuin saatanasta, Luciferista ja Kristuksesta yhtenä kolminaisuutena, niin meillä on tietysti kaikkein tutuin ja selvin, mistä pidetään kiinni, on Isä, Poika ja Pyhä Henki. Mm. Ja näiden
Ja siellä löytyy tuo totta kai tuo naisinen puoli nimenomaan ehkä siinä Pyhän Hengen olemuksessa. Ja itse kun tällä hetkellä lukeudun myös ortodoksiseen kirkkokuntaan, niin meille on aika tärkeä sanonta, se yksi olennollinen kolminaisuus. Et jos sitä ajatellaan, että ne on vaan niin kuin eri puolia, samalla tavalla kuin ajatellaan Kalevalasta, Väinämöinen, Ilmarinen, Lemminkäinen, se on yksi olennollinen kolminaisuus. Hmm. Ne eivät ole, niin kuin Steiner on kertonut ihan selvin sanoin, että ne ei ole rinnakkaisia, vaan ilmenevät toinen toistensa kautta tai toinen toisinaan ja toisinaan. Mutta nämä alkaa mennä niin kuin sille alueelle, että tässä ei niin kuin, enää voikaan esittää semmoista rautasta logiikkaa, semmoista sanallista, että nämä on näin ja nämä on näin. Tämä ei ole enää insinööritiedettä tämä, ja rakettitiedettä vai mikä se sanonta on. Että, jos me, kun sä kysyit vielä aikaisemmin tuosta uusien aistien kehittymisestä, niin siihen aika paljon liittyy se, että meidän pitäisi oppia metamorfoosiajattelua, siis muodonmuutoksen ajattelua. Et jos me ajatellaan, että kaikki on jotain tämmöistä tai tuommoista, niin kuin sanallisesti halutaan ilmaista ja sanallisesti ilmaistuna se jääkin siihen. Sen takia tarvitaan myyttejä, myyttisiä kuvia, jotka on niin kuin taiteellisia ilmaisuja, jossa siinä on niin kuin metamorfoosi, muodonmuutosprosessi koko ajan mahdollisena ja läsnä. Et se on vaan niin kuin käden käänteessä. Asia, niin kuin tuolla esitteessä, joka sulle äsken annoin, tuolla se on, niin siinä on niin kuin, että totta vai tarua, niin vastaus on, että totta ja tarua, koska ne ovat vain saman asian kaksi eri puolta. Yeah. Et samalla tavalla, se nyt oli vain karkea esimerkki, mutta et samalla tavalla niin se muodon muutos, niin kuin tämmöisenä ajattelukykynä, on erittäin avainasemassa. Ja siihen liittyy sitten tämä, mikä menee niin kuin antroposofisen koulutuksen kauttakin, on tämä tämmöinen, että seuraavaksi menee tai tullaan niin kuin ajattelun ajatteluun. Ja silloin nähdään niin kuin sen ajattelun olemus. Ja katsotaan itsessä sitä ajattelua, ajatellaan itsen ajattelun syntymistä ja sen toimintaa jonkun asian ratkaisemiseksi. Ja sillä tavalla saadaan niin kuin etäisyyttä siihen ja myöskin orgaanisuutta, että se on oikeastaan orgaanista ajattelua, mekanistisen ajattelun sijaan. Ja sitä kautta niin meissähän on ne selvästi kaikki uusienkin aistien alut olemassa. Puhutaan sakroista ja näin poispäin, ja niiden liikkeelle lähtöä, joka tarkoittaa, että siinä on syntymässä vaikkapa vain tilapäisestikin niin joku uusi ajattelu, aistiulottuvuus. Ja ne on niitä samoja, jotka meillä ihmisessä fyysisessä olemuksessa on pitkälti rauhastoiminta. Että se on niin kuin ne samat periaatteet toimivat hyvin monessa muodossa maailmassa ja meissä ihmisissä, jotka olemme maailmoita. Tässä ohjelmassa on aikaa jo kysytty sellainen kysymys, joka on oikeastaan kysymys, jota Seppo Hunnuselta ei välttämättä tarvitse kysyä, koska hän toteuttaa tätä juuri
mihin tämä kysymys viittaa. Eli se oli sellainen, että onko Suomella jonkunlainen henkinen missio tai tehtävä kansojen joukossa. Ja kyllä mun mielestä tämä hänen Seppo Huunosen tuleva työ varmasti viittaa suurelta osin tähän ja siihen, mitä olemme tässä keskustelleet, eli mytologioiden, meidän kansanperinteemme myyttisten maailmankuvien uudelleen tulkitsemiseen ja ymmärtämiseen, syväymmärtämiseen, ehkä tähän uudenlaisen runon laulantaan, jota olit peräänkuuluttamassa tässä. Onko tämä tulkinta oikea? No kyllä, ilman muuta se on tuota, kun me on tuossa puhuttu tästä ohi mennen, puhuttu tästä mysteeritaiteen tarpeesta ja merkityksestä, niin tuota, siinä näen mahdollisuuden niin kuin ylittää semmoinen, mikä meillä Kalevalassa on tuonen virtana, mutta että joka on semmoinen ajan virta, joka erottaa meidän tietoisuuden niin kuin henkisestä todellisuudesta, eli meidän omasta alkuperästämme, mistään muustahan siinä ei ole kysymys. Ja siinä välivaiheessa kyllä sitten on niin kuin tämä lemminkäisen palottumisvaihe sinne virtaan ja näin poispäin, mikä sieltä nyt sitten pelastaakaan äiti luonto aikanaan. Ja siitä on hyvin ratkaiseva kertomus nimenomaan tuossa draamassa. Mutta että niin kuin tämmöisellä, voisi sanoa akateemisella tieteilyllä ei niin kuin päästä eteenpäin, ei edes tuota, voisi sanoa hengentieteelläkään ole oikein niin kuin selvästi etenemismahdollisuuksia muuta kuin taiteen kautta. Et meidän täytyy palata vähän nyt niin kuin siinä viisastelussa, joksikalaiseksi voisi sanoa sitä tieteilyä, mikä on jopa tuolla hengentieteenkin puolella, niin aika akateemista paikutellen sitten vähän niin kuin tuota lahkolaismaista jo, niin tuota, löytää se oikea keskitie siinäkin, että et tuota, se johtaa niin kuin semmoiseen mysteeritilaan, jossa aukeaa nimenomaan näitä uusia aisteja. Se on vähän semmoinen lapsenomainen, niin kuin Raamatussakin viitataan näiden lapsenomaisuuteen ja lapsen kaltaisuuteen. Niin se on semmoinen, meidän pitää hiukan palata niin kuin semmoiseen alkutilaan, jossa me otetaan vastaan isältä, vanhemmalta, tietoisuudelta, joka meissä. Se on meissä, mutta se tuota, virta erottaa sen ihmisen tietoisuuden, että rakennetaan siltaa siihen henkiseen todellisuuteen mysteeritaiteen kautta, mielikuvien kautta, joka on tavallaan niin kuin, sitä sanotaan esikäsitteelliseksi maailmaksi. Tai sitten voisi sanoa jopa jälkikäsitteelliseksikin, koska tuota, tämä on niin kuin paluuta taas semmoiselle alueelle, jossa ei sanoja ei kumarreta. Tähän on hyvä lopettaa, ja lopetamme sen ihan tähän, koska ilman loppulauseita sen enempää, koska mä olen tasan tarkkaan varma, että me palaamme tähän aiheeseen, sillä tämä aihe, kun se etenee vielä, niin se tulee vaatimaan uuden ohjelman. Kiitoksia katselijoille ja kuuntelijoille, että olette mukana. Tämä oli miellyttävä kokemus itselleni. Toivottavasti se oli myöskin sitä teille.